Ja näin ollaan sitten Hotelli Olavissa. Elokuu on alkanut ja uskokaa tai älkää, ulkona paistaa aurinko, vaikka sanottiin, että vettä, eli tänään on siis ulkoilukeli. Mutta tapasin täällä miehen, joka tupsahti tuolta Helsingistä. Mutta mikä on miehen idea ja tarkoitus tulla tänne ja mitä hänelle kuuluu muuten, niin kysytäänpä. Morjesta. No moi. Kuka sä oot ja mistä sä nyt sitten tulet? No mä oon Arto Pitsinki ja vähän tämä mistä tulen, niin Helsingistähän mä tulin, mutta 6 vuotta mä asuin sitä ennen tässä ihan justiin muutin pois, niin tuolla Pohjois-Suomessa Iissä, että ei nyt oikein voi sanoa vielä, että tuunko mä Helsingistä vai en. Mutta Helsingistä ajoin tänne. No mikä sut toi Helsingistä Savonlinnaan? No kuule, eräs ystävä oli täällä vähän säestämässä pianolla ja sitten kun hänellä on koira, niin hän kysyi, että voisinko tulla hakemaan häntä ja minä sitten suostuin ja niinhän siinä kävi, että en ole vielä päässyt edes pois. No niin, eli kyseessähän on meidän ihastuttava Veera, joka ilahdutti meidän oopperavieraita ja muitakin vieraita täällä illallisella, kun oltiin, niin Veera soitteli pianoa, että onpa hyvä, että hän oli täällä ja kiva, kun tulit noukkimaan hänet. Ilman muuta ystäviä pitää auttaa aina. Eihän siinä ole mitään ihmeellistä, jos aikaa kerran on. Ja minäkin kun työskentelen pääosin tapahtuma-alalla, niin työt osuu yleensä viikonlopulle, niin viikolla on paljon aikaa. Kyllä. No mitä, oletko ollut Savonlinnassa aikaisemmin? Olen käynyt. Muutama vuosi sitten tuli jopa veneellä tänne. Ja olen aina tykännyt, että on hieno kaupunki, mutta tällä kertaa kyllä sai tutustua vähän syvemminkin ja olin oikein positiivisesti yllättänyt, että minkälaisia potentiaaleja tässä kylässä onkaan. Niinpä, eli mehän on täällä keskusteltu paljon semmoisesta, että miten me saadaan tämä kaupunki, niin kuin miten saadaan tänne eloa myöskin muille ajoille niin, kuin oopperajuhlat. Niin on semmoisia ollut. Oliko sulla minkäännäköisiä ideoita Tuliko mitään päähän, kun tuotantopuolella pyörit? No kuule, tuli niinkin paljon, että kaikkea en viitti paljastaa, mutta sen verran voin vihjasta, että meillä on ollut tuolla Helsingissä vuosittainen tapahtuma noin 14 kertaa. Koronavuosi jäi välistä, että niin 15 vuoden ajalta jo. Ja meidän tapahtumassa käy päiväkävijöinä semmoinen vähän yli 4000 ihmistä, että katsotaanpa sitten siitä, että olisiko siinä mitään potentiaalia tännekin päin. Nyt kuulostaa mielenkiintoiselle. Mä luulen, että me tavataan myöhemmin uudelleen. Toivottavasti. Ja katsotaan, minkälaisia juttuja tulee se tapahtumaan. Toivottavasti. No mitäs pidät Hotelli Olavista? Ootko täällä aikaisemmin ollut? En ole ollut ja tämä on aivan upea hotelli. Mä oikein todella semmoinen kotoisa ja miellyttävä paikka. Tykkään hirveästi. Siis tämmöistä mä toivoisinkin hotellilta, että niin saa olla mukavasti rauhassa ja kotoisasti. Että vähän nämä isompien ketjujen hotellit, ne on liian promeita mun mielestä semmoiseen normioleskeluun, että se on sitten edustushommia siellä. Niinpä juuri. No mitä? Meillä on taidenäyttely. Kiinnostaako taide sinua? Oon kuule kattellut pitkin poikin ihmetellyt vaan, että kukahan nämä on tehnyt. Ne on niin hienoja. Täällä on taiteilijoita Italiasta, USAsta, Ranskasta, Ukrainasta, Suomesta ainakin. Ja tuollahan on sitten, jos kerket vielä käydä tarkemmin katsoa, niin tuolla on sitten taiteilijalista, että mistä näkee, että mistä on tullut ja mitä on tehnyt. Ja ostettavissahan kaikki on. No se on, ainahan kaikki nykyään on ostettavissa. Nimenomaan. Ja sitten vielä saat kuule virvoketarjouksen kaupan päälle, kun käyt kiertää koko näyttelyn. No joo, toivottavasti se on sitten alkoholitonta, koska mä ajan autoa tänään. Kyllä, kahvia pulla esimerkiksi. Juurikin näin. Joo. No mitä ajatuksia sulla on? Mitenkä sun päivä jatkuu, viikko jatkuu, kesä jatkuu? No nyt joutuu tänään lähtemään tonne Helsinkiin päin. Mulla on illalla työkeikka Vantaan kesälavalla ja huomenna on Kallion Blockparteissa työkeikka. Ja sitten alkaa sen jälkeen välittömästi pienet neuvottelut, että mitä pyrittäisiin tekemään jotain tapahtumaa myös Savonlinnaan. Eli sitten alkaa vähän, no kun nämä tapahtumat on aina semmoisia, että ne on hyvä aloittaa aina vuotta aikaisemmin. Jos niitä aikoo tehdä, niin on sitten varmasti aikaa kaikkiin toimenpiteisiin. Eli oletko itse yrittäjä? Mulla on ollut aika montakin yritystä takana ja patenttejakin löytyy ja yksi on suunnitteilla vielä eteenpäin, mutta se menee vähän myöhemmälle syksyyn, mutta siitä on jo neuvoteltu rahoittajien kanssa ja kaikkien kanssa. Katsotaan nyt sitten, miten asiat etenee. Kuulostaa hyvälle. Tämä olikin varmaan aika hyvä keikka tulla tänne Savonlinnaan. Ehdottomasti. Siis jos on ihan rehellinen, kun lähdin ajamaan, niin mietin, että onpa minä hullu, että lähdin hakemaan jostain melkein 400 kilometrin päästä ystävää ja koiraa pois. Mutta kun pääsin tänne, niin menin ja kiittelin kovasti ystävätärtä, että soitti mulle, että kyllä kannatti. Joskus kannattaa tehdä asioita, mitkä tuntuu vähän oudolle, mutta ystävien puolesta, eikö näin? Kyllä aina. Mutta Savonlinna on ollut kyllä mulle, tämä on ensimmäinen kerta, kun minä olen päässyt Savonlinnaan sisälle. Aikaisemmin mä oon päässyt katselemaan sitä pintapuolisesti, mutta tämä on ensimmäinen kerta, kun minä olen päässyt Savonlinnaan sisälle. On todella yllättänyt, miten paljon kulttuuria täällä onko.
No sitä me tehdään kuule sille, että mähän tein tältä haastatteluja nyt pitkin poikin, niin mäpä näytän sulle niitä haastatteluja, niin pääset vielä vähän selvemmin, että minkälaisia ihmisiä ja minkälaista porukkaa täällä käy. Oi, kun kiva kuulla. Mutta hei, me lähdetään jatkaa. Sä lähdet vissiin Veeran ja Veeran koiran kanssa kohti Helsinkiä, että Veerakin pääsee kotiin. Ja tässä pitää muuten kiittää minun kaikkia kuvaajia. Kiitos kaikille kuvaajille. Anna, Maiju ja Matti. En ole muistanut kiittää aikaisemmissa haastatteluissa, eli kiitoksia kaikille tosi paljon. Ja me tavataan varmasti. Varmasti. Näin me toivotellaan hyvää kesää kaikille ja tervetuloa Savonlinnaan. Olet muuten hurmaavin nainen, minkä olen tavannut tähän asti. No niin, tästä on hyvä jatkaa päivää. Heippa!